Tervetuloa meille tänne maalaismaisemiin. Nyt mä esittelen teille videon siitä, mitä meidän Härmäairin tuloilmapiippu asennettiin. Tulkaas katsomaan. Mitäs täällä tapahtuu? Noniin, siellä on piippu menossa paikoilleen. Meillä asennetaan parasta aikaan piippua tähän meidän tulisijaan. Ja meille tuli tämmönen Härmäairin Air-piippu. Tää Air-piippu on ihan loistava sen takia, että se paloilma tulee niinku ton piipun kautta. Eli se ei silloin ollenkaan sekoita tätä ilmanvaihtoa ja lämmityssysteemiä täällä muualla, vaan se on niin kuin oma kokonaisuutensa ja se ilma tulee sitä kautta. Ja se ei silloin käytä hyödykseen tätä huonetilassa olevaa ilmaa, mikä on jo kertaalleen lämmitetty, vaan se tuo sen raittiin ilman tuolta ulkoota, joka lämpenee sitten siinä matkalla tonne takkaan. Ja se on siinä ihan loistavaa, koska se on erittäin energiatehokasta, ettei käytetä turhaan sitä jo kertaalleen lämmitettyä ilmaa, vaan se tulee sitten suoraan sitten tuolta ulkoota sinne takkaan ja lämpenee sitten siinä matkalla. Täällä on asennusohjeet. Ei olisi ehkä multa kyllä ihan hoitunut. Siellä se nyt asentuu paikoilleen. Tosiaan sit kun saadaan tää piippu tähän näin, niin me voidaan laittaa pienet tuletkin sitten tähän tulisijaan. Niin se vaan sotjakkaasti etenee täällä, kun ammattilaiset tekee. Eli toi homma niin kuin etenee silleen, että täällä sisällä on tää näkyvä hormi. Ja sitten se lähdetään niin kuin viemään, että me liitetään ensin nämä hormin niin kuin palat yhteen. Ja sitten sittenhän toi läpivienti tonne kattoon ja sitten se menee läpi tosta sitten tonne ulos saakka. Mä voin käydä kysyä. Tuliko se jo läpi? 3 reikää on läpi. Äskeinen tuli. Joo, kyllä se meni läpi sinne ulos. Joo, eli tosta nyt sitten menee läpivienti, katon läpi ja sinne tulee sitten se piipun hattu sinne ulos. Me ollaan jo jonkun aikaa asuttu täällä meidän talossa ja ollaan päästy ihan käytännössä kokemaan se, että miten ihana elementti tämä meidän varaava takka on tässä kodin keskiössä ja niin kuin kaiken sydämenä. Me tosi paljon lämmitetään tätä meidän taloa tällä varaavalla takalla ja sen lisäksi me myös tehdään sitten ruokaa haudutusuudessa, joka lämpenee tuossa samalla kun tuli tässä takassa. Mutta tämän takan kruununa meillä on tosi upea tuloilmapiippu. Eli tää on tämmönen Härmäairin piippu, mistä löytyy paljon erilaisia värivaihtoehtoja. Ja me valikoitiin tänne meille tämmönen pehmeä harmaa sävy, joka mun mielestä sopii täydellisesti tähän koko sisustukseen. Tämä tuloilmapiippuhan on siitä aivan loistava käytössä, että se lämmittää sen tuloilman tuossa piipussa itsessään. Eli ei tarvitse käyttää tätä ilmaa, mikä on jo kertaalleen lämmitetty täällä huoneessa, vaan se lämpenee tosiaan sitten matkalla tänne se ilma ja se on myös silloin tosi energiatehokasta. Ja kyllähän se on aivan ihanan näköinen tässä, kun se tässä korkeassa huonetilassa niin ylväänä seisoo se piippu tässä näin takan päällä, niin ollaan kyllä oltu ihan supertyytyväisiä, että me valittiin just tää Härmäairin tuloilmapiippu.